Hyvässä urheiluhengessä liikutaan tuolla maantiellä mieluiten. Jonassa maksimissaan 2 rinnakkain. Sarjoittain parhaat voittakoon. Forssan Sanoman ja Luisteliliiton puolesta. Tervetuloa Suvi-illan rullaloistelijat Suvi-iltaan. Oikein hyvää ja urheilullista, liikunnallista iltapäivää täällä Forssan Kantahameen hienoilla maanteillä rullaluistelle. Hyvä Pekka! Sitten seuraavaksi me kuulemme rovasti Rismo Haanin maratonin saakin, ja sehän on tällä kertaa Juhossa Olikosta kysymyksessä on 20. Suvi-illan tapahtuma. Sen jälkeen 20 on Scandic 10. Kuten huomasitte, nimi on muuttunut. Ennen se oli Pumpulien eli 10, nykyään se on Scandic 10. Olkoon 10, kautta verryttelyä tapahtuu tässä lavan edessä. Ja sitten Juppon jälkeen välittömästi siirrytään